Se voima, kun 100 ihmistä kohdistaa energiansa samaan suuntaan, on valtava. Nyt on mahdollista suunnitella yhdessä, käyttämättä paljon aikaa. Tuon voit ymmärtää vasta, kun olet kokenut uuden tekniikan tehokkuuden. Asiakkaani kanssa ollaan päivittämässä strategiaa. Tunnin kick-offiin kutsuttiin kaikki. Briefattiin tavoite ja pantiin porukka miettimään etäryhmiin, mistä kasvu kiikastaa. Vastaukset kirjattiin digitaululle. Saatiin heti 100 kommenttia. Sitten analysoitiin toimintaympäristön muutoksia puolen päivän workshopissa. Megatrendit käytiin läpi ja myös toimialan trendit. Lisäksi tsekattiin koronan vaikutus. Vedettiin johtopäätökset. Kaiken kaikkiaan saatiin jo tästä 1000 kommenttia. Nyt ne on sortattu ja priorisoitu. Kun tuon työn jaksaa ja osaa tehdä, kuva on jo kirkas. Strategian päivitystarve näkyy selvästi. Porukka on jo innokkaasti implementoimassa ilman mitään jalkautusta. Energiaa pulppua.